no partiossakaan tällaisia taitoja, mitä voisi niitä eri tilanteista. Mä oon oppinut erilaisia solmuja, että miten niinku selviytyy tuon luonnossa. Ensiaputaitoja, ulkokäyttöä. Mä näin kyllä tänään eka kertaa Otavan ja kaikkia kivoja leikkejä. Kivoja leikkejä. Tuo liikkuva haamu oli kiva. Varsinkin kun meidän jälkeinen ryhmä ei saanut koottua kaikkia ruokatavaroita. Kaikkia mukavaa leireillä.